näkee sen jälkeen. Mutta siinä on nyt tämmöinen. Sitten olisi miettiä, että mikä olisi kuvio jotenkin. No mä ajattelin, että on tähän niin kuin semmoista niin kuin... Mä tekee tommosen... Ihan tähän niin kuin tämmöisen viimaisen niin tonne niin kuin... Maastonmaatoimia terveen, että voi niin kuin... Tuohon isäntä katsella sinne tyytyväisenä. Eikö nyt se tuossa menee? Tuli siis ihan, mäkin mietin sitä, että niinku, eikö tää on joskus mennyt kovempaa, mutta mä sitten tein ihan täpöinä pitti. Tuli korkeakaan vaan oli kevät. Löy, ei ihan matalimmalla. Ehkä siihen saattaisi olla jostain korkeinta alusta tuolla tekemässä. No saattaisi. Ehkä se turhaan tuon. Se kun kerran pääsee tekemään.